Nyt käynnistyy. Joo, mutta ai vittu ne hiivat. Hei, Mikä hiiva? meillä on viinihiiva käymässä. Nyt tänne jää. Poika, nyt tuli kiire. Nyt tuli kiire. Nyt. Pääset ylös. Seuraat siellä. Ei tarvitse riisua vaatteita. Nyt. Hei, nyt tarkka lähikuva. Tää on just parhaimmillaan, nimittäin tästä tulee se hehkeä viini. Tämä on kaikkein perheiloisten tapahtumien niin äiti. Onneksi muistit tänne, että tää oli... Meinas unohtua, että on viinihiivat käymässä. No niin, nyt. Apropos. Tonne reunaan sitten otetaan tästä vielä pieni huuhtelu ja saadaan kaikki hiivat sinne. Noin. Ja sitten vähän sekoitellaan. Mitkä on käymisaineet nyt? Tein sulle aroniasta. Mitä on menossa? Onko kenties Aronia viiniä. aronia viiniä? Aha, nyt tulee aronia. Nyt tulee punaviiniä. Laitoin punaviiniä sinulle jouluksi. Ok, ei valmistu jouluksi. Tarvittaessa. Ehkä. 5,8 kiloa sokeria tällä hetkellä. Mutta voimme makeuttaa sitten myöhemmin. Ok. Tästä lähdetään. Tästä lähdetään ja tää makeutetaan sitten tarpeen mukaan 3 viikon kuluttua. Tai kunnes purina vatsassa on heikentynyt. Elikkä palaamme 3 viikon kuluttua asialle. Joo. Selvä. Ja kaikki halukkaat saa maistaa viiniä. Heippa. Heippa!